Moi Xenia. Moi. Jutellaanko ihosta tänään? Joo, jutellaan vaan. Joo. Kerrotko mulle, millainen iho sulla on? No, mulla on aika kuiva iho. Mutta en ole käyttänyt koskaan mitään kasvovoiteita, ei mitään tuollaista. Entä sulla, millainen iho sulla on? No mulla on kans kuiva iho ja mä en oo myöskään käyttänyt tosi paljon mitään voiteita tai mitään elämäni aikana, mutta koska mä olen nyt jo vähän vanhempi, niin mä huomaan, että kun on 50 vuotta, niin tarvitsee jo jotakin voiteita. Iho on tosi kuiva. Kyllä. Ja mikä auttaa kuivan ihon? Auttaako esimerkiksi veden juonti, jos juoda paljon vettä? Mitä mieltä olet? Joo, mä en tiedä auttaako se, mutta mä luulen, että se auttaa ja mä yritän. Mulla on aina vesipullo joka paikassa mukana. Mä yritän juoda paljon vettä, mutta ongelma on se, että sit täytyy käydä vessassa koko ajan. Joo, juotko sä kuinka paljon vettä päivässä? Mä varmaan juon yli 2 litraa. Yli 2 litraa. Joo. Juotko sä? Mä kuulin. Joo, kyllä mä juon, mutta mä en ole laskenut, kuinka paljon mä juon vettä. Mutta mä kuulin, että 1 litra viiva puolitoista, 1,5 litraa päivässä. Joo. Kannattaa kyllä juoda. Joo. Eli mä juon kyllä varmasti sen. Ainakin 1,5 litraa voi olla enemmänkin. Ja nykyään mun on pakko käyttää jotakin kasvorasvaa, mutta nuorempana en koskaan ajatellut koko asiaa. Joo. No en mäkään ole enää nuori nainen. Eli iho vanhenee ja sitten mä vanhenen itse. Joo, mietin, että ehkä täytyy jo käyttää jotain voiteita. Pikku hiljaa täytyy ainakin ajatella sitä. Onko jotain, miten sä hoidat sun ihoa? Hoidatko sä jollakin tavalla? No en mä. Itse asiassa en mä hoida mitenkään. Entä sä? Mä luulen kyllä, että sä varmasti sillä tavalla hoidat, että onhan sekin, että pitää ihon puhtaana ja sellainen perusasia. Joo. Totta kai mä pesen ja sitten mä käytän kasvovettä ja sitten nykyään mä käytän myöskin rasvaa ja sitten me puhuttiin tuossa äsken ryhmän kanssa, niin mä käyn kyllä saunassa. Mä ajattelen, se on ihan hyvä ja kyllä. Tähän muuta mä teen. No varmasti mä yritän syödä hyvin ja liikkua paljon. No niin, eli mä hoidan. Mä hoidan. Niin. Mä hoidan omaa ihoa. Mä käyn saunassa ainakin 2 kertaa viikossa. Sitten mä nukun, yritän nukkua hyvin tarpeeksi. Sitten mitä mä pesen, omat kasvot totta kai. Joo. Niin. Ja yritän syödä terveellistä ruokaa. Mitä muuta? Ja juon vettä. Joo. Niin. Kyllä. Mut muuten kuule, mun vanhin tyttö, joka on 15 vuotta, Karina, hän käyttää kasvonaamioita esimerkiksi kerran viikossa, käyttää kasvovoiteita, joo, eli, no en tiedä kannattaako, mutta käyttää, hoitaa omaa ihoa. Joo, ja sehän on tosi iso business, kun lähdet googlaamaan, että mitä kasvojen hoito. Mä eilen myös, kun mä mietin, että me puhutaan tänään ihosta, niin kyllä. Mä googlasin, niin sieltä tuli niin paljon purkkeja ja oli tosi paljon. Siellä on niin isot markkinat, että joo. Mikä on totta, mikä on tarpeellista, niin on tosi vaikea tietää.
Kyllä, kyllä. Mä oon samaa mieltä. Joo. Joo. No, mitä sä ajattelet, että me jo puhuttiin tästä, että mitkä asiat vaikuttaa ihoon, mutta onko jotain vielä sellaista, mitä me ei olla sanottu? No ensinnäkin mun mielestä on ruoka. Joo. Ruoka totta kai. Ruoka vaikuttaa ihon kuntoon. Esimerkiksi mä luin myös eilen luin yhden artikkelin, että jos sä syöt päivittäin punaista paprikaa, esimerkiksi tumma suklaata, ei maitosuklaata, lohta, joo. Sitten mitä muuta, pinaattia, siemeniä ja juot vihreää teetä. Joo, jos syöt niitä tai juot sitä päivittäin, sitten saat täydellisen ihon. Joo. Joo. Eli se voi olla hyvinkin pieniä asioita. Ja sellaisia... Kokeillaanko? Kokeillaan vaan. Mulle sopii tämä resepti ihan hyvin, jos ei ole hirveän kallista eikä tarvitse tilata jatkuvasti jotakin purkkeja, joo, koska niistä joo. tulee vähän stressi, jos täytyy miettiä, että mitä kaikkea tarvitsee kyllä, olla. Kyllä. No Xenia, otatko sä aurinkoa? No kesällä. Kun talvella on kesä ja, vähän vaikeampi. Ja onneksi kyllä, onneksi tämä kesä on aika lämmin. Joo, ja täällä Lapissakin. Joo. On lämmin sää. Joo, mä otan aurinkoa ihan meidän pihalla. Otan, mutta kello 12 jälkeen ja ennen kuutta, eikö ootapa? Joo. Iltapäivällä. Kyllä. Eli mä otan aurinkoa illalla 6 jälkeen. Ja sitten ennen kello 12. Aha, joo. Joo. Eli sä et ota siinä, milloin on kaikista eniten. Päivällä, sitä. Joo, koska aurinko on. Säteilyä, joo. Kyllä. Rusketutko sä helposti? En, mutta mun iho palaa helposti. Okei, okay. No se, nyt löytyy asia. Joo, joo, nyt löytyy asia, missä me ollaan erilaisia. Okei. Okay. Sulla on vaalea iho. Mä luulen, että mulla on vähän sellainen tumma iho, joku geeni, vähän tummempi iho, ja joo, mä en pala helposti. Mä voin olla auringossa ihan vapaasti, en oo koskaan elämässäni palanut, ja mä oon ollut kyllä paljon auringossa, että mä rakastan aurinkoa. Kyllä, niin mäkin rakastan, mutta mulla on vaalea iho, ja... Joo. Pelkää, että kun, ja aurinko voi teitä, no en käytä yleensä, mutta jos mä matkustan Espanjaan tai johonkin lämpimään, sitten mä käytän aurinkovoiteita, mutta ei joo, täällä Suomessa ehkä ei joo, tarvitse. Joo. No pitäisi varmaan. Mä olen myös huono siinä, mä en käytä myös aurinkovoiteita. Mulla on purkkeja, mutta en tiedä miksi mä en käytä niitä, mutta varmasti pitäisi ja mä uskon, että myös Suomessa pitäisi. Kyllä. Se ei ole varmaan iholle kovin joo, hyvä joo, ottaa niin paljon aurinkoa, mutta jos on esimerkiksi psoriasis tai jos on joku sellainen, esimerkiksi mulla on atooppinen iho, niin se aurinko tekee ihan hyvää, mutta kyllä se joo, kuivattaa. Mulla oli ihottoma lapsena, kun mä olin lapsi. Joo, mulla oli ihottoma hirveä. Joo, joo, mutta sitten lapsi on kasvanut. Ja, ei enää. Ja, ei joo, enää, joo, onneksi. Joo. Mulla myös oli lapsena ihottumaa, koska se atooppinen iho on tosi herkkä, niin oli kyllä, näissä täällä Taipeissa ja monissa paikoissa, ja se aina täytyi vähän hoitaa silloin ihan joo, lapsena. Kyllä. Mutta aikuisena on ollut helpompaa. No, joo, oliko sulla finnejä nuorena? Ei ollut. Onnellinen. Ei ollut, joo. Niinpä olen onnellinen. Ja nyt mulla ihan puhdas
puhdas, puhtaat kasvot. Iho on puhdas, mutta on kuiva, eli joo, on pakko hoitaa. Siellä on semmoisia ihomatoja joskus. Mm. Mä en ole koskaan elämässäni käynyt kosmetologilla, mutta jotkut, heidän täytyy monta kertaa mennä ja puhdistaa ihoa ja ottaa ihomadot pois. Ja mulla on rykkyjä. Mulla myös on rykkyjä täällä. Joo, rykkyjä on paljon. Ja täällä mustat silmänaluset ja ryppyjä. Joo. Joo, mutta mulla on ihan sama kuin sulla. Finnejä ei ollut nuorena ja se oli kyllä, se oli mukava juttu, mutta se on varmasti aika vaikea nuorelle ihmiselle, jos on akne ja on paljon finnejä. Kyllä. Joo. No, Xenia, hikoiletko sä helposti? Joo, hikoillen. Hikoilen helposti, valitettavasti. Ja yleensä öisin, kun nukun, ehkä mä oon sairas, kuka tietää, en tiedä. Tai sitten ehkä hormonit vaikuttaa, tai mä en ole varma, mutta hikoilen, joo. Joo, joo. Tiedätkö, mä luulen, että se on juuri tuo hormonit, koska mä olen 50 ja mä luulen, mulla on vaihdevuodet tai ehkä tulee tai muuta. Ja sama juttu yöllä tulee usein tosi kuuma ja hikoilee. Joo. Käytänkö luulen, deodoranttia? No, jos, nyt kun mä teen töitä kotona, niin en aina, mutta jos mä menen töihin toiseen paikkaan, niin kyllä mä käytän deodoranttia. Joo, joo. Mä en. Joo. En. Mä pesen vaan, koska joo, mä teen etätöitä. Joo, niin. ei tarvitse mennä mihinkään ja mä oon kotona koko ajan. Eli jos siltä tuntuu, että nyt on pakko mennä pesemään vähän tai suihkun vaikka ja menen suihkuun ja sitten mä oon taas siistiä. Joo, joo. Nyt kun on kuuma, niin täytyy melkein kaksi kertaa päivässä käydä suihkussa. Niinpä. Mutta, mutta mä kuulin hyvän vinkin mun opiskelijalta. Hän kertoi, että jos laittaa sitruunaa kainaloihin, niin se pitäisi, hiki ei haise. Mm-hmm. En tiedä, onko jalkahiki sama, voiko laittaa sitruunaa jalkoihin, en ole testannut, mutta joo, on mielenkiintoinen tieto. Mä kokeilen vaikka ja kerron sitten sulle, joo, auttaako, auttaako mua vai joo, ei. Mm. No sit hei, ihossa on vielä, voi olla arpia, mulla on täällä, tää ei ehkä näy, mutta on joo, arpi. Se näy kyllä. Joo, arpi. Joo. Kun mä olin lapsi, niin jääkiekko tuli tähän. No niin. Onko sulla arpia tai onko sulla tatuointeja tai lävistyksiä tai onko sulla luomia jossakin? Mä en näytä, mutta joo, mulla on yksi arpi. Joo. Eli no ehkä mä olen noin 13 vuotta vanha, mä en muista nyt, mutta mulla oli umpisuolen tulehdus ja sitten leikkauksen jälkeen totta kai, joo. Joo, eli sulla on se arpi. Ja sitten on tietysti arpi. Naiset, joilla on lapsia, voi olla, jos on keisarin leikkaus, voi olla vatsassa arpi tai joku. Ja mulla ei ole paljon luomia, mutta mun äidillä on. En muista, onko se tässä kohti. Tai mulla ei ole, mutta on sellainen luomi. Mm. Ja se on, mun lapsella on. Lapsella niin, on. Ja joskus puhutaan, että se on kauneuspilkku. Mm. Kyllä. Joo, mun lapsella, Karinalla, se joka joo, on joo, mun vanhin lapsi, sillä on paljon niitä, mutta se niin, ei haittaa, on kaunista. Että niin. Yksi juttu, mistä mä en tykkää, niin mä saan usein ja tosi helposti mustelmia. Vain vähän tulee mustelma iholle. Tuleeko sulle helposti? Tulee. Mustelmia tulee ihan helposti. Mm. Mut siis mikä tähän vaikuttaa? Osaatko sä sanoa? Eli miksi niitä tulee niin helposti? En tiedä. Se on ehkä ihon tyyppi, minkälainen ihotyyppi on, koska mä olen ihan aina saanut helposti mustelmia, että vain vähän osuu jalka
tuolin tai johonkin. Joo, niin... ja heti se tulee mustelma. Joo. Joo. Kyllä. No, onko sulla usein sit rakkoja? Tai hiertymiä? Kyllä. Esimerkiksi kun mä ostan uudet kengät ja kokeilen niitä, käytän ensimmäisen päivän ja sitten joo, ne rakkoja tulee helposti. Mm. Käytän rakkolaastereja. Joo, se auttaa tosi hyvin. Joo. Mm. Entä tuleeko sulle? No siis, jos on uudet kengät, silloin kun mä olin lapsi ja mä harrastin taitoluistelua, niin joo, meidän luistimet olivat puuta. Materiaali oli puu ja ne oli tosi kovat. Kyllä. Ja jos ei joka päivä treenannut, esimerkiksi meillä oli kesäkursseja, niin jalat olivat täynnä rakkoja ja tosi kipeät. Mutta joo, ei usein, joskus on rakkoja. Oliko silloin rakkolaastereja? Ei ollut samanlaisia. Nyt on tosi hyviä niitä semmoisia. Voi tehdä semmoinen reikä keskellä. Ja... Jeps. Joo. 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 Kyllä. No varmaan lopetellaan pikkuhiljaa meidän keskustelua, mutta tuleeko sulle sen ja mieleen jotakin vinkkejä ihon ongelmien hoitoon tai ihon kanssa? No ehkä mulla olisi yksi vinkki, joka on tärkeä, aika tärkeä mun mielestä. Eli paras hoito on minusta, paras hoito on ehkä, jos ihminen syö terveellistä ruokaa ja nukkuu riittävästi. Ja joo, kannattaa kyllä käydä saunassa ja juoda vettä tarpeeksi. Mm. Ja sitten ihminen voi itse päättää, että käyttääkö hän jotain voiteita, kasvovoiteita tai aurinkovoiteita. Esimerkiksi mä en käytä, mä en halua. Mm. Joo, tiedän, että ehkä ne auttaa mun kuivaan ihon, mutta katsotaan, en tiedä. tiedä vielä. Joo, entäs oliko sulla? No ei mitään, sulla on ihan, mä ajattelen hyvin paljon samalla, että me tarvittaisiin tähän keskusteluun nyt joku toinen ihminen, joka olisi vähän eri mieltä, mutta mä ajattelen myös, että terveet elämäntavat ja se, että en usko siihen, että se kosmetiikkabisnes on se ratkaisu siihen, että ehkä enemmänkin ajattelen, että kannattaa olla vähän varovainen sen kanssa, koska sinne saa laittaa rahaa tosi paljon, että syö hyvin, nukkuu hyvin. Kyllä. Terveet elämäntavat mun mielestä on se kaikista tärkein. Ja silti ihminen tulee vanhaksi jonain päivänä. Joo, niin. Mutta sydän on, voi olla aina nuori. Joo. Joo, toivotaan. Yritetään pitää sydämet nuorena. Ja iho nuorena. Mutta ei sekään haittaa. Mä ajattelen, että se on ihan kiva, että se iho myös muuttuu, koska elämä muuttuu. Joo. Kiitos. Tosi paljon, Xenia. Oli tosi mukava keskustella sun kanssa. Samoin, kiitoksia. Joo. Ja kaikille muillekin nähdään. Moi moi. Nähdään, moi.